Mikko Mäkeläinen, Kuumaa asfalttia. Studio on nyt täynnä nuorempia miehiä ja vähän Kiitos, kiitos. Vesa Wiberg täällä, mutta aloitetaan näistä meidän vieraista. Olepa hyvä, kerropa kuka on. Mä oon Anssi Saviluoto. Minä oon Hiski Hämäläinen. Ja me on Dimitri Lisitsyn. Ja minä olen Vesa Wiberg. Enkä liity tähän tapahtumaan, mutta hei, kyseessä on Back to Practice-tapahtuma Lappeenrannan teknisellä yliopistolla. Mistä on kyse? No, meillä on tämmönen katutanssitapahtuma, eli me järjestetään Street Culture Clubin ja tanssikoulu Street Soulin kanssa tällaista kilpailua, missä voi breikkaajat, eli breakdance-harrastajat ja sitten hip-hopin ja kaikennäköisen katutanssilajiin harrastajat voi niinku kilpailla ja sitten voittaa tämän palkintoja. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun tällaista järjestetään, vai onko täällä järjestetty Lappeenrannassa aikaisemmin? Ei ole ensimmäinen kerta. Me järjestettiin viime vuonna tämä sama tapahtuma silloin vähän pienemmässä mittakaavassa ja se oli ihan loistava menestys, että kaikilla oli hauskaa ja nyt järjestetään uudestaan samaa tapahtumaa sitten. No paljonko oli silloin porukkaa? Mitäköhän meitä oli varmaan jotain? Varmaan 50 ja nyt tavoittaa niin 100-150 henkeä. No minkälaisia breikkaajia te olette, Dimitri? Minkälainen oot itse? Varmasti harrastat lajia. Joo, sellainen, että oon harrastanut kuitenkin kymmenisen vuotta tätä. Ja on sellainen, että breikkaan suurimmaksi osaksi itselleni, että ilmaisen itseäni sillä ja teen sitä, kun minä vaan tykkään siitä. Niin. Entäs Hiski? No joo, minäkin olen tosi pitkään, varmaan 9 vuotta harrastanut ja itsellä se on mennyt siihen myös, että on vähän tullut opetettua nyt viime aikoina ja sitten yhdessä pidetään hauskaa ja niin breikkaillaan vaan ja tanssitaan. No itse on kans 8 vuotta suurin piirtein harrastellut ja se on vaan semmoista rento harrastus, että treenaile kavereiden kanssa ja pidetään hauskaa. Opiskelette sitten kaikki siellä teknisellä yliopistolla? Onko tämä nyt se paikka, mikä on? Oletteko kaikki opiskelijoita siellä? Me on Lappeenrannan Lyseon lukiosta, että minä en ole vielä. Joo, me on tästä porukasta aina, joka on yliopistolla opiskelemassa ja me olin perustamassa niin kuin Anssi ja sitten muutaman muun kanssa sitä meidän kerhoa ja sitten Anssi voi käydä itse kanssa. Joo, eli niin mä en myöskään opiskele tuolla yliopistolla, vaan valmistuin ammattikorkeakoulusta ensihoitajaksi hieman yli vuosi sitten. Just, eli paikka on vaan sitten tekninen yliopisto. Millainen heitä kulttuuri yleensä on? Tässä on mainittu, että breikataan niin kuin itselle ja hauskanpidoksi, mutta nyt eikö niin, että tässä on kuitenkin myös jonkinnäköinen kilpailu ja palkinto tavoitteena. Että miten se niin kuin menee tavallaan se semmoinen raja siinä, että toisaalta hauskanpitoa, mutta onko siinä myös semmoinen vakavampi puoli? Joo, on siinä sellainen, että se on kuitenkin maailmanlaajuinen, että täällä on maailmanlaajuisesti kilpailu ja siinä on se selvästi sellainen osio, että missä niinku arvostellaan, että siinä arvostellaan yleensä jos se kisat, niin katsotaan tyyliä ja sitten näitä niin sanotusti temppu-osiota siinä ja sitten se, että koko kokonaisuus, mikä vetää parhaiten. Ja justiinsa niinku breikissä hyvin tärkeä osa, ja varsinkin tässä kaikissa näissä tapahtumissa hyvin tärkeä osa sitä meininkiä on niinku ne rinkimeiningit, eli tänne niinku tapahtumassa on niinku hyvin isossa roolissa semmoiset vapaat ringit, mikä on hyvin yleistä näissä tapahtumissa, että sinne usein muodostuu semmoinen rinki, minkä keskellä jokainen voi vuorollaan käydä heittämässä. Aina kun joku haluaa, niin koittaa vaan saada jalkaa sinne väliin, voi mennä sinne ringin keskelle heittää. Ja usein siellä myös muodostuu niissä ringeissä tämmöisiä battleja, eli että joku tyyppi haastaa toisen, molemmat vuorotelleen heittää liikkeitä ja settejä ja koittaa aina nokittaa sitä toista. Hei, pakko kysyä tästä vaatetuksesta. Onko sillä, arvostellaanko sitä jotain, onko väliin, miten pukeutuu? Kun siinä on tietty rooli kuitenkin tässä pukeutumisessa, niin saako siitä pisteitä? No siis semmonen stereotypia, että pidetään semmosia löysiä farkkuja ja tälle, mutta... Sitähän Sirkkakin Niin, sehän mäkin tarkoitin tässä, kun en tiedä lajia. Älkää menkö siihen ansaan. No niin. Mutta siinähän se just on, että jos sitten ruvetaan tekemään tämmöisiä akrobatialiikkeitä ja tämmöisiä näin, niin sitten semmoset löysät farkut saattaa tulla vähän tielle, että se vähän riippuu ihmisestä, mutta yleensä se pukeutuminen pitäisi olla semmoinen, että oma tyyli ja sitten niinku semmoiset freesit vaatteet, eli toisin sanoen niinku tuoreet, niinku, että oma tyyli ja että ei kopioi vaan joltain toiselta. Mutta ei se nyt varsinaisesti sillä suoraan saa pisteitä. Ja sitten tuosta kilpailusta muutenkin voisin mainita se, että varsinaisesti pisteitä ei yleensä hirveästi jaeta ja niitä ei tule minnekään taululle silleen, että vaikka se tuomari saattaisi laittaakin niitä itselleen, mutta sitten se tuomari vaan päättää, että kumpi on parempi ja sitten se on vähän semmoinen mielipideasia joskus. Eikö niin, että breakdance-kulttuuriin on ihan alusta saakka kuulunut myös muita tavallaan itseilmaisun muotoja, esimerkiksi musiikki
ja tietysti graffitit ynnä muut. Miten teidän tapahtumassa esimerkiksi onko musiikki millä tavalla läsnä? Vai onko tämä puhtaasti tanssille tapahtuma? Joo, eli niin kuin klassisesti puhutaan näistä hip-hopin 4 elementistä, että on niin kuin graffiti, tämä maalaustaide, sitten on breikki, tämä tanssitaide, sitten on niin kuin MCing eli räppäys ja sitten DJtys eli niin kuin levareiden soitto ja scratchäily. Niin meillä justiinsa breikki tietysti on erittäin vahvasti edustettuna. Meillä on siellä jotain graffititaiteilijoita ja niiden semmoinen iso biisi, semmoinen graffiti on siellä nähtävillä. Ja sitten meillä on siellä myös niin useampi DJ, mikä on meillä viime vuonna oli siellä semmoinen open DJ, että kuka vaan saa tulla soittaa levyjä. Ja siellä oli yksi erittäin hyvä hip-hop DJ soittamassa niitä levyjä. Ja oliko MC-puolelta vielä jotain nyt tulossa? No toivottavasti. Mutta eli tämä vahvistaa sitä kuitenkin, että tämä on myös isompi kokonaisuus. Eli tähän liittyy myös useampia niin kuin, tällaisia ilmaisumuotoja. Joo. Miten tämä ohjelmisto tänään, siis tänään jo alkaa tapahtua, mutta yleisö ei vielä pääse tänään seuraavaksi, tämmöinen sisäpiirijuttu, että porukka kokoontuu tänään? Tänään vähän valmistellaan, mutta sitten illalla tuossa 7-9 semmoinen Urban Martial Arts Workshop. Eli siellä vähän sen niminen henkilö kuin Kai Pärlund on tuolta Helsingistä ja se on Helsingin jengityöntekijä ja se on harrastanut tosi pitkään niitä taistelulajeja ja sitten se tulee opettamaan vähän semmoista itsepuolustusta urbaanissa asetelmassa. Ja sitten huomenna mihin aikaan homma alkaa ja yleensä pääsee seuraamaan? No 12 aukeaa ovet ja 6 jälkeen loppuun sitten se homma, mutta kahdelta alkaa karsinnat, että silloin alkaa varsinaisesti se, niin se ohjelma ja sitä ennen on varmaan niitä vapaita rinkejä ja vähän sellaista chillailua. Ja kello 3, jos tulee, niin pääsee näkemään ton B-boy-teatteri, eli meillä on semmoinen jyväskyläläinen porukka, joka tulee esittämään semmoista puheteatteria ja breakdancea yhdistelemään semmoisen taideteoksen. Maksaako jotain? Joo, 10 € maksaa lippu sisään ja alle 10-vuotiaat pääsee ilmaiseksi. Just. Hei, tässä studiossa on tällainen lattia, niin onnistuisiko tässä nyt joku kuvio tässä? Menisikö tässä joku, onko tässä tilaa tarpeen, vai satutatteko te itse? Joo, kyllä tässä jotain. Nyt pitää nyt vielä hänestä pois. Joo, ihan tässä lopussa vaikka kuulijat ei nyt, mä yritän nyt selostaa, mitä tässä tapahtuu. Dimitri vetää nyt jonkun tässä nyt, katsotaan, se laittaa veskarin kiinni, verkkapuvusta. Ei kun Hansi, sä voisit, tai Hiski, selosta sä mitä tapahtuu, kun sä osaat kuitenkin. Okei. Tehdään niin, Hiski selostaa. No niin, Dimitri vettää tässä vähän top-rockeja, eli pystyssä tanssimista. Ja sitten se menee alas footworkkeihin, eli jalkatyöskentelyyn, eli silloin... Oi, Dimitri vetti tosi hieno friisin, eli pysähyksen ja tuli ylös sieltä ylikkeestä. Kuntoa vaatii. Ja pienessä tilassa muuten ei. Niin, tosi pienessä tilassa. Mä ajattelin, että ei tässä mahu millään. Mulla tuli mieleen, että se vaatisi niin kuin koko studio. Kiitos kunnit. Joo, tosi kiva. Minähän kyllä ängen itseni sinne. Nyt musta kysyä, että olisi tänne joku yläikäraja. Ei ole. Ihan kaikille. Ja sitten toisaalta myös kaupungin nuorisotyön tukee tätä tapahtumaa. Eli ihan kaikille iille on tarkoitettu. Hyvä. Loistavasti toi Kiitoksia. Intro tosta biisi. Tosi kiva kun näytit. Yes, joo. Kiitoksia. Mä sanoin Hei, hauskaa tapahtumaa. Dimitri kävit silloin tästä varmaan 2 kuukautta.